Huomaan, että väkimäärä kasvaa. Väkeä paikalle jo torin täydeltä. Tänä vuonna meillä myöskin kunnallisvaalivuosi menossa ja ensi kuussa lokakuussa kaikkien kannattaa tältäkin kylältä käydä äänestämässä ja tässä tilaisuudessa varmaan kaikki puolueet paikan päällä täällä oikean käden puolella. Tätä tilaisuutta kannattaa myöskin hyödyntää siten, että ottaa kunnallisvaaliehdokkaita hihasta kiinni ja kyselee, tenttaa kaikista mahdollisista asioista. He varmasti ovat siitä erittäin mielissään. Eli täällä oikealle minusta katsottuna he ovat. Nyt seuraa pieni ohjelman täydennyslisäys tässä. En vielä yhden kysymyksen, onko Jukka Jormola paikalla? Jos on, niin tulisitko tänne lähemmäs lavaa? Pääset jossakin vaiheessa puhumaan Rekolan Ojan asiaa, mutta ennen sitä Antti Lindman, oletko hyvä, hienoa. Antti, tuletko ylös lavalle? Meillä on pieni ohjelman täydennysnumero tähän väliin, pieni leikkimielinen kilpailu, jonka Antti juontaa, kunhan hän sieltä tänne lavalle ensin ehtii. Kunnallisvaaleista sen verran lisää, että itsekin olen ehdokkaana ja Antti Lindman on myös ehdokkaana. Jos palaamme ajassa noin 10 vuotta taaksepäin, niin eikö Antti ollut näin, että olit silloin samaan aikaan kun itse olin Vantaan kokoomuksen nuorten puheenjohtaja, niin Antti oli Vantaan demarinuorten puheenjohtaja. Näinkö se meni? Näin se varmasti meni. Muisti vähän pätkii 10 vuoden aikajänteellä, mutta näin muistaisin. Antti on paljon nuorempi, vaikka onkin puolta pidempi, niin näin se kuitenkin joskus asiat oli. Oletko Antti valmiina vai tuletko tänne mikrofoniin selvittämään, mistä tässä? Kummassa? Eikö nämä aika yhtä pitkiä vai mitä? On. Hyvä, mutta nyt tärkeä kysymys, Monika. Montako narua sä näet mun kädessä? Montako sä näet? 2 narua. Monika näkee 2, mä näen vaan 1. Pitäisikö mun käydä optikolla? Varmaankin. Mut hei, nyt tehdään nimittäin vaikea temppu. Aion nimittäin solmia tähän narun solmun ilman, että mä käytän narun päitä hyväkseni. Ja siihen mä tarviin taas Monika sun